Moi. Ollaan täällä Senegalissa. Ihan jossain keskellä ei mitään. Ja tuolla itse asiassa norjalainen Kristiina ottaa noista lapsista just kuvia. Ne tykkää ihan tosi paljon, kun niistä ottaa kuvia ja niitä näytetään sitten niille. Täällä on tosiaan tämmöisiä kyliä, joissa ei ole käytännössä mitään ja ei vettä, ei sähköä. Tässä on tosiaan tää koulu. Täällä ei ole tietä. Me itse asiassa upottiin tonne hiekkaan jo aikaisemmin. Siellä on muutamia muita bloggaajia. Ja siis tää koulu, tää on perustettu nyt tänne niinku semmoisille ihmisille, joilla ei ole aikaisemmin ollut mahdollisuutta mennä kouluun. On naisia oikeastaan jopa 50-vuotiaita, ketkä on päässyt sitten tämän projektin kautta tänne kouluun. Ja ne opiskelee tosi innoissaan tuolla. Mä en viitti kauheasti jutella. Siapa nu pernah naron? Siapa nu joy? Nu pernah nayan? Yan? Nu joy? Siapa nu? Demet joy? Nu pernah da? Demet joy nu Eli pernah joo, da? se on tunti kesken. On tosi paljon jengiä. Moikka! She's so beautiful. Kyllä sitä itse saa olla niin onnekas, kun on oikeasti päässyt opiskelemaan. Ja toivoisin, että kukaan ei enää Suomessa valita, että joutuu heräämään aamulla kouluun, koska se on etuoikeus. Jep, Senegal kiittää ja kuittaa.